Tervetuloa Heikin ja Pasin peliliiteriin. Hello! Tänään meillä on vähän erikoisempi jakso. Eli tänään me puhutaan pelimaailmasta ja peleistä kohtaamisen ja niin kuin kavereiden tapaamisen paikka. Niin, mitä se kohtaaminen siellä pelimaailmassa on? Joo, ja siis no, esimerkkinä voidaan olla minä ja Pasi, niin vaikka me nyt tässä istutaankin samalla penkillä, niin me itse asiassa varmaan useimmin tavataan niin kuin pelien kautta ja peleissä. Niin, onlineissa, verkon kautta peleissä. Mm. Kyllä, koska siis fyysisesti meillä on työpaikat, on ihan eri paikoissa, ei toimita niin kuin samassa rakennuksessa. Me asutaan eri kaupungeissa. Aivan. Meillä on usein paljon helpompi lätistä sitten niin kuin verkon yli. Niin, päivän kuulumisia ja no itse asiassa aika harvoin tulee työjuttuja juteltua. Aika vähän, joo. Niitä jutellaan enemmän työajalla. Joo, kyllä. Mutta me voitaisiin tehdä loppuun tämä itse asiassa siellä niin kuin pelitilassa tämä video. Totta. Miltä kuulostaa? Joo. Se on meille muutava. Ei sitten muuta kuin nähdään peleissä. Joo, nähdään peleissä. Yes. Moro. Moro. Näin. Täällä ollaan pelin puolella Pasin kanssa. Tervehdys. On käynnissä täällä peli nimeltä Warframe, tällainen avaruusninjapeli kuin Warframe. Ja avaruudessa kun ollaan, niin maapallo sieltä näkyy aluksen ikkunasta ja toisella puolen tuolla näkyy toi Pasin alus. Eli me ollaan yhdessä kiertoradalla kellumassa. Ja mä taas näen täältä sitten Heikin aluksen omasta aluksesta, niin mä just yritin tuossa katsoa, että pystyisikö tässä jostain vilkuttaa, mutta kyllähän tässä pystyykin, hetkinen. P-tä painaa ja wave, noin. Mä vilkuttelen sulle täältä mun aluksesta. Okei. Okay. Joo. Noniin. Kyllä. Ja tänään meillä puhutaan peleistä kohtaamisen ja niin kuin yhteisen ajanvieton tilana. Ja että tämä ei olisi meille liian, ettei tämä menisi ihan tämmöiseksi tylsäksi jutteluksi, niin me itse asiassa ajateltiin, että me nyt yritetään tehdä tässä jonkunnäköinen tehtävä tässä Warframeissa samalla, kun jutellaan mukavia tästä peleissä kohtaamisesta. Joo. Mä voisin katsoa tuolta meille jotakin tehtävää. Pasi on tätä Warframea pelannut todella paljon enemmän kuin minä, mutta tämä on siitä kivasti tehty, että tässä ei ole niin väliä, että jos yksi on aloittelija ja toinen on tosi pitkällä, niin se ei sillä lailla haittaa. Mm. Mä täällä samalla, kun sä kerroit vähän tästä pelistä, niin mä silittelin mun omaa avaruuskissaa täällä. Ja niin, sulla on hommattu avaruuskissa. Joo. Okei. No mä voisin itse asiassa sanoa tosta, mikä on mulla on tuossa hahmon rinnassa, on tollainen niin kuin, nauha, niin se on leukemia awareness-nauha, mikä löytyy tämän pelin sisästä tuollaisena niin kuin laitettavana tavarana. Ja se on mun mielestä hieno juttu, että peleissäkin pystyy, on nykyään mennyt tämmöinen niin kuin, tietoisuuden levittäminen tärkeistä asioista myös peleihin. Ja se itse asiassa kertoo aika paljon siitä, että se pelitkin nähdään jo sitten semmoisena niin kuin, ihan paikkana, missä voi vaikuttaa. Missä voi vaikuttaa, viettää aikaa ja olla, ja ihmisillä on väliä, minkälaiset kamppeet on päällä. Kyllä. Mutta mitä jos me mentäisiin kuule tekemään tollainen vanginpelastustehtävä? Selvä pyy. Sä taidat olla vissiin pomona tässä meidän ryhmässä. Sä sieltä katot jo. Aha. Mä laitan tuolta ehdotuksen, ylhäällä lukee, että voting, että yes. Nyt Pasin kanssa äänestetään, että lähdetäänkö pelastaa vankia. Mä nyt äänestin, että joo. Grineerit on vanginneet meidän liittolaisensa, pitää hakea pois. Tää on hauska muuten tässä, että tuossa voi lennellä itsekseen tuossa latausruudussa tolleen. Jees. Eli ja nyt sitten mennään Heikin kanssa kaksistaan suorittaa tämmöistä tehtävää, eli tässä on nyt meillä on yhteinen päämäärä tässä, että mitä me touhutaan ja pystytään tässä samalla sitten rupattelemaan. Ja itse asiassa tämmöistä vanginpelastustehtäväkin, niin tämmöisen hetken aikaa, kun tätä peliä on pelannut, niin tämmöinenhän aika samankaltainen tehtävä tulee tehtyä varmaan niin kuin satoja kertoja. Joo, kyllä. Se mitä tämä kyllä tekee ihan kivasti, tämä Warframe, niin on, että tämä
sitä sanotaan proseduraalisesti generoiduksi niin kuin tasoiksi. Eli nämä huoneet ei ole joka kerta samanlaisia täällä. Joo, ei, ja vastustajat on eri paikoissa. Ja... Niin on, mutta periaatteessa tämä on niin kuin aika tuttua huttua, tämä, mitä tässä niin kuin juonellisesti tapahtuu juuri tässä tehtävässä. Ja se taas sitten vapauttaa sen, että meillä jää enemmän aikaa tässä Pasin kanssa jutella muita mukavia ja olla niin kuin viettää aikaa yhdessä. Kyllä. Esimerkiksi just voi kysellä, että miten loma meni. Miten sä muuten teit lomalla? Olin vaan. En mä kauheasti touhunnut mitään. Että pikkusen reissasi Suomessa, mutta ei mitään ihmistä. Kävin patikoimassa pari kertaa. Joo, okei. Okay. Oliko se pohjoisessa vai etelässä? Ei ihan tässä Hämeessä lähellä, että ei minnekään kauemmas lähetty, mutta lyhyitä reissuja. Kävi vanhempia maikkaa Rovaniemellä ja siellä vähän leikattiin pensaita ja sellaista. Aika perus kesäloma se mullakin oli. Joo. Ei siinä mitään. Niin Pasi, sähän pelaat nyt Tampereelta, eikö? Kyllä, mä oon kotona nyt tällä hetkellä ja sä oot siellä teillä toimistolla, eikö niin? Joo, kyllä, Helsingissä. Niin. Ja fiilis on kyllä se, että niinku oltais melkein istuttais tässä vierekkäin. Että... Tää on vähän niinku samalta sohvalta pelaisit. Niin joo, kyllä. Joo, ja sillä lailla ehkä mä jotenkin näkisin, että tää on enemmän kuin puhelu. Joo, että... kyllä. Eikä mullakaan välttämättä tulisi sulle niinku jo tälleen... kauhean joka ilta soiteltua, että mitä kuuluu ja muuta, mutta heti jos on tällaista yhteistä tekemistä, niin tämän mukana se sitten samalla ihan tolleen aika kivasti mennä. Oho, nyt ne huomasi meidät. Joo, tänne tuli hälytys nyt, meidän pitäisi löytää semmoinen paneeli, mistä me saadaan se hälytys pois. Okei, mennään etsiin. Täällä varmaan, olisiko täällä? Täällä päin. Joo. Eikö näissä huoneissa yleensä tuo alhaalle. Niin mä mietin, että onkohan se voi olla, että se on myös siellä lähempänä. Mä löysin. Okei, okay, hyvä. Elikkä nyt noin, sai osumaan kaikkiin. Nyt lähti hälytys. Oh, nice. Pasi, taitava hakkeri. Vanha häkseri. Häkseri, oikein, vimpan päällä. Kyllä. Mutta nyt ei mitään. Hei, meidän panttivanki tarvii päästä ulos. Joo. Mehän jatketaan tuosta tästä eteenpäin. Toi keltainen merkki täällä ruudussa kertoo meille, että mikä, niin, mihin meidän pitää mennä, missä se panttivankipaikka on. Täällä oli muuten timantti. Oho, pitäisi tulla hakemaan. Joo. Toi mikä näkyy tuossa toi timantin kuva. Niin sellaisen samanlaisen merkin voi myös jättää täällä pelin sisällä, että voi niinku tavallaan osoittaa, jättää semmoisia merkkejä kaverille. Jos Joo. löytää jotakin kiinnostavaa, niin voi olla, että käyppä kattoon täällä. Eli se on samanlainen kuin toi keltainen merkki. Joo, kyllä. Joo, ja no mitä sä Pasi oot mieltä, että millä lailla niinku tämmönen pelissä kommunikointi eroaa tuommoista normipuhelun kommunikoinnista? No... Toki niin kuin tässähän kommunikoidassa, niin kuin, tai sanotaan näin, että kun soitetaan jollekin, niin silloin on yleensä joku asia, mikä halutaan puhua. Mm-hmm. Että tässä tämä on niin kuin enemmän tämmöistä niin kuin yhdessä tekemistä ja semmoista, että kun tässä niin kuin pelin ohessa kommunikoidaan. Että periaatteessahan meillä on puhelu menossa nytkin, mutta se vaan toimii sillä tavalla, että meillä on kaksi eri ohjelmaa, että meillä on tämä peli ja sitten meillä on se puheohjelma, jolla me pidetään netin kautta. Yhteyttä. Discordia käytetään siihen, että puheet siirtyy. Ja sen kautta nauhoitetaan myös tähän videoon nämä äänet sitten. Että, konsoleissa sitten se menee yleensä silleen, että pelikonsoleissa on olemassa sellainen toiminto kuin party chat tai ryhmä tai joku muu sellainen. Ja joo. Toimii aika samalla, että sinne luodaan semmoinen, sitten sinne kutsutaan kavereita sinne keskusteluryhmään. Ja... Joo, se ihan samalla lailla, että... Se on ainakin semmoinen, mitä normipuhelimella ihan hirveän helposti pystyt tekemään niitä ryhmäpuheluita. Ei, tai no silläkin puhelimella, jos sä käytät jotain semmoista applikaatiota tai sovellusta, että mihin sä... Niin, jollakin hangout-jutulla. Niin. Mm.
Kyllä. Et, tota noin, ja sitten se vielä, niin kuin, mun mielestä mikä tässä niin kuin eroo siihen puheluun, niin on tota noin, niin täällä on muuten semmoinen ovi, että mä tarviin sut kaveriksi tänne avaan tätä, ennen kuin päästään eteenpäin. Joo. Toi on kyllä kiva, että niitä on, jos toinen on hitaampi etenee, niin sitten niinku... Joo, ei voi mennä tämän vaiheella. Jes, painetaan auki NYT nyt. Noin. Jes, aukesi. On tää kyllä melkoinen avaruusalus tääkin. Tämmönen aika höyrypainottainen. Oh. Jes, mutta tää... Joo, niin se on. Se on itse asiassa varmaan ollaan siinä ihan hyvin jäljillä, että puhelussa monesti on silleen, että se niinku tulee se asia ennen sitä puhelua. Joo. Ja tässä se taas tulee silleen, että se lähdetään niinku pelaamaan ensin ja sitten siinä tulee mukana samalla juteltua jutut. Vähän niin kuin jotkut muutkin pelit tai voitaisiin vaikka mennä tyyliin oluelle tai kahville. Tai ja heittää siellä... frisbeegolfia tai jotain. Niin, tai pelaa mölkkyä. Niin, mä menen sanoa monopoli, mutta mölkky ihan yhtä lailla. Joo, lautapelit. Tai oikeastaan mikä vaan, mennä vaikka kalaa. Että kyllä. Kaikki tommoset niinku yhdessä, tää on semmoista yhdessä tehtävää toimintaa, missä niinku, molemmat auttaa toisiaan ja se on sillä lailla. Tää on ehkä sellaista... Ai niin, tää oli semmonen, mikä pitää skannata, en mä jaksa. Ah. Ai, mikä oli? Se, mulla on joku semmonen tehtävä, missä on, että pitää skannata. Eihän mä tai... Ah. Joo. Niin. Ootas, joko meillä alkaa kohta selli löytymään täältä. Joo, me ollaan 100 metrin päässä. Nyt pitää mennä hissuksi. Joo, nyt pitää mennä varovasti, koska nyt jos ne vanginvartijat huomaa me, että ne laittaa hälytyksen, jos se hälytys on tarpeeksi kauan päällä, niin se panttivanki no niin, yhtä aikaa NYT nyt. Ja siellä on eka vartija. Joo, tuo näkyy, vasemmalla näkyy toinen. Yritän hiipparoja tonne, että se saisin ton vaimennettu. Yes. Se lähti. Eikö ne vardenit on niitä semmosia vähän laihempia vai onko se noita keltaisia noita? Ne on, tuolla on ainakin tommonen alempana tuolla edessä, joo, tuolla minne mä oon menossa. Oho, mun toi lemmikki tais livauttaa se hengiltä. Tai okay. Siis mikä tää nyt on, tää lentävä häkkyrä, mikä mua seuraa. No mulla on sellainen kans, se on, onko se Sentinel? Sentineli se on, joo, niin onkin. Mihinhän se Vardeni meni tästä? Tossa keskellä on yksi. Joo, niin onkin, mä oon menossa sen perässä. Mä en ole varma, oliko se tulossa tänne päin. Okei, tää pitää nyt... Oi. Siellä tuli rähinä päälle. Joo, ne huomasi. Tuolla oli toinen tuolla selän takana, mitä mä en hoksa. Mutta ei mitään hätää. Nyt äkkiä vaan... Eikö ne tehnyt hälytystä? Ei. Ei varmaan, me saatiin vissiin sen verran... Kävipä tuuri. Hiljaisiksi, että... Joo, ja tuossa on tosiaan se, että miksi mä ehkä otin sen puhelun esille, niin se voi kuvitella sitä, miltä se näyttää niin kuin ulospäin. Täällä on muuten nämä sellit, että meidän pitää saada kaikki sellit auki ja katsoa, missä se on se meidän kaveri. Mä oon ylhäällä. Joo, mä oon täällä alhaalla. Auki on, ei ole täällä. Ei, jos on siinä viimeisessä. Niin joo. Niin ulospäin, jos katsoo, miltä se näyttää tämä meidän touhuaminen, niin... Tähän, tai periaatteessa meihin niin kuin voisi suhtautua ikään kuin me oltaisiin molemmat puhelimessa. Niin, kyllä. Koska nyt on esimerkiksi niin, että vaikka sehän on kyllä niin, että sitten että jos pelisessiot kestää, niin kuin alkaa kestää monta tuntia ja muuta, niin harvoin puhelut ehkä niin kauan, ainakaan mulla kestää. Niin. Ja että sitten se, siinähän on just näitä niin kuin, yhteisesti sovittuja pelisääntöjä esimerkiksi silleen, että se semmoinen monta tuntia kestävä puhelu on ehkä ihan yhtä paljon vie pois sen ihmisen sieltä kotoa niin kuin muiden läsnä olevien perheenjäsenten sosiaalista niin kuin tavoitettavuudesta. Kyllä. Mutta joo, tässä on silleen, että ei mulla kyllä niin kuin välttämättä tulisi mieleenkään mennä niin kuin keskeyttää jonkun puhelua kaveri, niin kuin perheenjäsenen tai kaverin tai muun. Oho, tuliko tähti taas? Tulit, joo.
Kato, meidän panttivankikin otti yhden hengiltä. Oho, sehän on. Se ei ole mikään ihan tekoälytön kaveri. Niin. No niin, mutta nyt meidän pitää saada se kumminkin täältä äkkiä pois täältä vankila-alukselta. Niin, se on ihan totta siis sillä tavalla, että se niinku on se oma tila tekemiselle niinku tässäkin silloin, että kun sä pelaat. Ja varsinkin, että jos sä pelaat toisen kanssa, tämmöisiä moninpelejä sä et pysty laittamaan ollenkaan niinku tauolle samalla niin, tavalla. Niin, meillähän oli siinä aikaisemmassakin videossa sitä puhetta sillä. Kyllä, kyllä. Ja nyt löytyi taas paikka, mistä päästään ulos. Okei, aasemetkin siellä jo. Ja sitten taas toisaalta niin tässä on niin se mielekäs tekeminen mukana sitten kuitenkin, että kyllä. Tämä on myös semmoista ajanviettoa sitten. Että. Ja tämäkin niin nyt kun me pelataan tässä tällainen näin niin tavallaan kavereiden kesken ja tässä puhutaan ja höllistään samalla lailla, niin tämä on sitten taas vähän erilaista pelaamista. Kun esimerkiksi taas jossain, niin kuin, että jos me ajatellaan vaikka elektronista urheilua ja sitten kun pelataan ihan oikeasti tosissaan ja pelataan voitosta. Niin tämä on vähän tällaista ehkä höntsää enemmän ja tällaista just, että se ei ole niin keskiössä ja ei tarvitse niin 100% keskittyä eikä se ole niin vakavaa. Niin justiin. Se on. Et sitten tosiaan jos niin kuin ollaan eSports-turnauksessa tai itse asiassa vaikka vaan pelattaisiin jotakin eSports-peliä, joka on sitten semmoinen niin kuin paljon kilpailullisempi, niin siinähän se on sitten hyvin paljon vakavampaa. Ja ne matsit voi kestää pitkään ja muuta tuollaista. Joo, kyllä. Mutta ei mitään, nyt saatiin suoritettua tehtävä samalla, kun juteltiin peleistä kohtaamisen paikkana ja vaihdettua vähän koulumisiakin samalla. Että kyllä mä sanoisin, että tämä on niin kuin, jos jotakin pitää jäädä ehkä mieleen, niin se on se, että pelit tällaisena niin kuin yhteisenä ajanviettopaikkana, ne on niin kuin, se tavoitteellisuus tekee siitä vähän erilaista kuin normaalit puhelut ja muut, mutta sitten se on myös aika rento tila. Ja tällä jos heittäisi niin kuin nuorisopuolelta vielä niin kuin pari pointtia tuohon, niin se justiinsa, että peleissä on se on tietyllä tavalla rentoa tekemistä, ja sitten siinä on sitä tiettyä vetovoimaisuutta, koska se on, niin kuin, se on tosi suosittua nuorten parissa. Ja sitten taas niin kuin, just se, että sitten on kuitenkin se joku pointti siinä niin kuin touhuamisessa. Ja joskus mä oon lukenut jotakin tutkimusta siitä, että jos on sellaisia pelejä, missä niin kuin aktiivisesti autetaan toisia, niin se tekee kehittyneen empatiakyvyn ihmisille, että sä niin kuin seuraat toisen esimerkiksi, että onko se ottanut vauriota ja tarviiko se ehkä apua, pitääkö sitä parantaa tai pitääkö sille mennä sen ja vihollisten väliin puolustamaan sitä tai jotakin muuta tuollaista, niin se on itse asiassa mun mielestä semmoinen, mikä niin kuin jotenkin lujittaa noita pelaajien välisiä bondeja myös, että niin kuin, kun ollaan yhtä tiimiä ja suoriudutaan yhdessä ja on kaikilla omat roolit, niin se on niin kuin sellaista, sitten tulee tavallaan semmoinen hyvä fiilis, sitten kun on oikein saatu kunnon hyvä toimiva ryhmä aikaan. Kyllä, kyllä. Silleen. Joo. Okei, mutta ei mitään. Tässä on, taitaa olla nyt tältä erää meidän viimeinen peliliiterivideo, joten joo. Kyllä, kiitoksia vaan kaikille, ketkä on jaksanut katsoa. Että kiitos kaikille, jos olette jaksanut tosiaan katsoa kaikki liiterin videot. Ja sehän on silleen, että niitä voi yksittäisestäkin katsoa, mutta siellä on, kun ne on tosiaan niin kuin jaoteltu osa-alueittain. Mutta ei mitään. Jos tulee paljon katsojaa, niin me ehkä tehdään lisää liitereitä. Katsellaan sitten. Kyllä, ja totta kai saa kommentoida sitten, että onko jotain, mitä haluaisi jostain aihealueesta vaikka enemmän, niin harkitaan sitten ja katsotaan, että saadaanko jotain jatkoprojektia aikaiseksi. Mutta hei, kiitoksia sullekin ihan hirveästi. Joo, ja samaan kiitti Pasi. Mä laitoin täältä kumarrus-imoutin sulle. Ahaa, mun täytyy laittaa kanssa. Mä taidan tanssia sulle. Joo, ja sitten vähän heilutellaan tolleen. Ja lopuksi lähdetään meditoimaan ja ehkä lopetamme tähän meditoimiseen. Ehkä lopetetaan tämä, yes. Tämä. Yes. No kiitos niin. Kaikille. Heippa. Moi.